Voitokasta päiväarvon kuulijat ja lämpimästi tervetuloa tämän viikkoisen päänavauksemme pariin. Zen on tarinan mukaan Intiassa syntynyt, mutta Japanissa jalostunut henkinen harraste, jonka avulla pyritään vapautumaan ajattelun luoman erillisyysharhan aiheuttamista illuusioista ja harhakuvista. Tämä oppi ei selkiydy ajattelun avulla, todettiin jo Lotus Sutrassa. Pakko on kuitenkin yrittää, ja siksi tänään aiheesta kanssani keskustelemassa ovatkin Helsingin Zen Centerin Mitra Virtaperko ja Juhani Keskinen. Lisäksi Zenin kulttuurihistoriasta meille kertoo Helsingin yliopiston tutkija Miika Pölkki, joka on yksi Mikä, miten Zen -kirjan kirjoittajista. Lämpimästi tervetuloa lähetykseen Mitra ja Juhani. Kiitos. Kiitoksia. Zenia on kuvailtu kohteettomaksi uskoksi. Mistä Zenissä on pähkinänkuoressa kysymys? Pidin tavattoman paljon tuosta sun introsta, jossa sanoit, että Zen on henkinen harraste. Kiersit kokonaan niin kuin suden kuopat tuollaisella nerokkaalla sanalla. Mun mielestä se on hieno kuvaus. Zen on asia, jota harjoitetaan, harrastetaan, tehdään ja sen tekemisen, harrastamisen ja harjoittamisen kautta pikkuhiljaa tulee sellainen kokemus, että mitä Zen on. Joka on huonosti verbalisoitavissa oleva, mutta sen voi kokea. Näin on. Tästä huolimatta sitten kuitenkin täytyy sanoa, että tuskinpa Zenistä on sanottu yhtään vähempää sanoja kuin jostain muusta buddhalaisen tradition muodosta. En tiedä, onko totta, mutta voisiko jopa väittää, että ehkä jopa Zenistä on sanottu enemmän. Eli se, että Zenin harjoittamisen ja sanojen suhde on vähintäänkin paradoksaalinen. Ja siitä tuntuu seuraavan se, että itse asiassa niitä sanoja käytetään niin kuin enemmän ja ehkä se voi olla suorastaan hauskaa ja innostunutta ja innoittunutta. Eli sanoja kyllä käytetään ja se on tarpeellista. Oliko Zen-mestari Ummon, joka kerta kun piti opetuspuhetta, niin pyysi anteeksi heti aluksi, että sanoi yhtään mitään? Tässä tullaan jo myös hetkeksi klassisen kreikkalaisen filosofian eräisiin edustajiin, jotka päättivät, että on parempi lopettaa puhuminen tykkänään, koska ei ikinä voi olla varma asiastaan. No, jos kuitenkin pyritään jonkinnäköiseen opilliseen formulointiin, niin klassisessa japanilaisessa Zenissä on kaksi erittäin tunnettua koulukuntaa, Rinzai ja Soto. Niin mitkä ovat niiden opilliset ja pragmaattiset erot ja kumpaa te harjoitatte? Kyse ei ole pelkästään japanilaisesta Zenistä, vaan kyse on ylipäätään Zenistä, siitä jota harjoitetaan Kiinassa, Koreassa, Japanissa. Ja nämä kaksi pääkoulukuntaa, Rinzai ja Soto, niin nämä ovat ne, jotka ovat tällä hetkellä hengissä. Opillisia eroja on äärettömän vaikea mennä sanomaan, että mä sanoisin, että ei ole opillisia eroja, että jonkinnäköisiä painotuseroja on. Käytännössä semmoinen niin kuin nyrkkisääntö, joka ei sitten kuitenkaan pidä elävässä elämässä paikkaa, mutta se nyrkkisääntö, joka aina esitetään, on se, että Soto-koulu käyttää niin sanottua pelkän istumisen metodia ja Rinzai-koulu käyttää kysymysmetodia eli koan-metodia, mutta heti kun asiaa yhtään tutkii tarkemmin, niin huomaa, että todellisuus ei suinkaan ole näin yksinkertainen. Niin, ehkä jos nyt haluaa lähteä etsimään sitä eroa Soton ja Rinzain välillä, niin ehkä se Sotossa korostuu tämä näkökulma, että me kaikki ollaan jo nyt valaistuneita, kaikki on nyt jo hyvin, eikä meidän loppujen lopuksi tarvitse tehdä yhtään mitään siihen, että asiat että meidän tarvitsee muuttaa mitään, että asiat muuttuisi hyviksi. Eli kaikki ovat jo oivaltaneita. Niin, loppujen lopuksi. Ja sitten taas Rinzai-koulukunnassa ehkä vähän enemmän painotetaan tällaista näkökulmaa, että sen oivalluksen eteen pitää tehdä työtä ja se on ihan oikeasti pitää istua siinä tyynyllä ja pohtia sitä kysymystä. Ja sitten jossain vaiheessa se kysymys avautuu. Ja kun kysyit vielä sitä, että mitä meidän harjoittamat Zen-tyyli Helsingin Zen Centerissä edustaa, niin me olemme jonkinlainen hybridi molemmista. Eli meidän niin kuin ulkoiset muodot on lähellä
tai on oikeastaan Soto-koulukunnasta, osittain ainakin, ehkä suuremmaksi osaksi kuin Rinsaista, meidän muodot. Ja sitten mitä tulee meidän harjoitukseen, niin meillä tehdään varmaan hyvin tasapuolisesti sekä koanharjoitusta eli kysymysharjoitusta että tätä puhdasta pelkkää istumista eli shikantasaa. Onko teille jonkinnäköisiä henkilökohtaisia preferenssejä, kumpi harjoitus on enemmän mieleisen? Joo, siis se on tosi henkilökohtainen juttu ja se niin kuin riippuu tosi paljon ihmisestä, että kumpaan tuntee sitten vetoa, että jotkut ihmiset tekee hengityksen laskemista tai shikantasaa ihan koko niin sanotusti sen uransa, eikä siitä koskaan halua sitten niin kuin vaihtaa sitä mihinkään ja se on niin kuin ihan, totta kai ihan ok ja sitten taas toisaalta jotkut jo heti niin kun aloittaa sen harjoituksen, niin niillä on jo valmiiksi joku suuri kysymys, mitä ne haluaa työstää. Että se sanotaan näin, että se riippuu ihmisestä ihan täysin, että ja mä voisin sanoa henkilökohtaisesti sen, että mä olin varmaan alkuaikoina ensimmäiset 7-8 vuotta varmaan niin kuin hyvinkin tämmöinen koan orientoitunut ihminen ja sitten niin kuin asioita tapahtui ja muutuin ja sen jälkeen oli monta vuotta hyvin vahvasti shikantaansa orientoitunut ihminen ja nyt olen taas koan orientoitunut ihminen, eli se vaihtelee. Aaltoliikettä. Kyllä, joo. No paradoksit, mysteerit ja valaistumiskokemukset ovat aina imeneet ihmiskuntaa luokseen, mutta miten te päädyitte Zenin pariin? Mulla itsellä ihan ensimmäinen kosketus Zeniin oli joskus 16-17-vuotiaana. Luin Zenistä, koska mä harrastin jiu-jitsua ja sitä niin kuin halusin tietää paljon samuraikulttuurista ja tällä. Ja siinä oli sitten ensimmäistä kertaa, yritin lukea sen kirjallisuutta ja Miyamoto Musashin Book of Five Rings ja tällaisia juttuja. Ja sen tuntui siinä vaiheessa ihan hirveän tylsältä, että istutaan vaan paikallaan ja katsotaan seinää ja ei tule edes mitään niin kuin taikavoimia tai tällaisia juttuja. Ja se sitten jäi sikseen, mutta sitten 30-vuotiaana tietysti tuli sitten jonkinlainen 30-kriisi ja tuntui sillä ihan tässä mun normaalissa työssä, mikä on tällainen ihan perusinsinöörityö, että tuntuu, että ei pysty keskittymään. Varmaan monilla on samanlainen kokemus, että tuntuu, että työt keskeytyy eikä pysty sellaisia pitkiä keskittymisjaksoja pitää yllä. Ja tämän jälkeen sitten muistin, että aina tämä Zen oli sellainen keskittymisharjoitus ja sitten vaan menin ja googlasin Zen ja sitten huomasin, että täällä onkin tällainen Helsingin Zen Center-keskus, joka järjestää istumisia ja ihan johdantokursseja. Sitten päädyin sinne. Ja sitten toinen puro, mikä on mun mielestä itse asiassa jollain lailla suorastaan niin kuin mielenkiintoisempi ainakin tällä hetkellä itselleni, oli se, että ennen kuin mä aloitin Zenia, niin mulla oli 5 vuoden kokemus tämmöisestä psykodynaamisesta terapiasta, eli aika intensiivinen niin kuin psykoterapian muoto. Ja se metodi sopi mulle oikein hyvin, että mä olin kuin kalavedessä siinä niin kuin terapian metodissa. Mutta jossain vaiheessa 2 vuoden jälkeen mä niin kuin huomasin, että suuria oivalluksia tehdään ja niin kuin minän perustoita kaivataan tai niin kuin kaivetaan tavallaan esiin. Mutta jonkun suuren oivalluksen jälkeen seuraavana päivänä mulla oli aina yhtä tunkkanen olo kuin ennenkin. Ja rupesin kyseenalaistamaan, että mikä ihme on se minä, jota tässä terapiassa yritetään valottaa. Ja silloin muistan, että olen kirjoittanut päiväkirjaan hyvin nuorena, alle 20-vuotiaana, että tarvitsisin jonkun henkisen harjoituksen muodon, joka toimisi vähän niin kuin terapia, mutta menisi syvemmälle. Ja sitten kun mä olin harjoittanut Zenia aika kauan, niin sitten mä niinku ajattelin, että no niin, että tässä se oli. Näin se oli, joo. Koska se egokeskeisyys puuttui. Niin, koska Zen nimenomaan niin kuin kysymyksen, jos ajatellaan kysymystä elämän epätyydyttävyydestä, elämään sisältyvästä kärsimyksestä, sekasotkusta, näistä peruskokemuksista, joita meillä kaikilla on, niin Zenin niin kuin
tämmöinen filosofinen näkökulma asiaan on se, että valtaosa siitä, tai sille kärsimykselle antaa sen kärsimyksen maun meidän harhamme erillisyydestä. Ja se erillisyyden harha, niin kun se kilpistyy ajatukseen erillisestä yksinäisestä egosta, kiinteästä sellaisesta. Ja mä en tiedä, minkälaista koulukuntaa mun terapeutti edusti silloin, mutta mulla oli jotenkin sellainen niin kuin mielikuva, että siellä oli sellainen ajatus semmoisesta egosta, joka jotenkin voitaisiin parantaa. Ja sitten kun mä rupesin harjoittaa tseniä ja huomasin, että hei, että sitä egoa ei ole, niin se oli äärimmäisen vapauttavaa. No, vaikka harjoittaisit tseniä 5 tai 10 vuotta, siitä ei seuraa yhtään mitään. Tietä on kuljettava uudestaan, jokaisena uutena päivänä on zen-mestari Savaki Kodo todennut, niin pitääkö tämä paikkaansa? Aloitatteko te alusta joka ikinen aamu? Kyllä, joo, niin täytyy tehdä ja niin on oikeastaan pakko tehdä, että jos ajattelee, että lähtee kiipeämään jostain eteenpäin, mitä on jo saavuttanut, niin sitten on harhapoluilla. Että se on sellaista ojankaivuuta, mutta aina se ojankaivu alkaa joka aamu alusta. Ehkä myös näin, että jos Juhani todella joka aamu aloitat alusta, niin kunnioitukseni sinulle, olet tavattoman edistynyt. Tämä on ehkä suorastaan ihanne. Että sitten toisaalta realistista on myös se, että meidän ihmismieli toimii sillä lailla, että me takerrutaan kaikkiin ja asioihin, kaikkiin mahdollisiin asioihin. Ja näin myös, kun sen harjoituksen myötä kokemus maailmasta ja omasta itsestä ja suhteesta maailmaan muuttuu ja useimmiten jollain lailla voisi sanoa, että avartuu tai muuttuu vähemmän sekasotkuiseksi, niin mielellähän on aina taipumus jäädä kiinni näihin avautumisiin ja näihin hyviin fiiliksiin. Niin pyrkiä toistamaan jotain. Kyllä. Ja silloin tilanne on menetetty. Joo. No, Zazenista eli istuman meditaatiosta ei äsken siteeratun mestari Savakin mukaan ole mitään hyötyä eikä sillä pyritä mihinkään. Ja tällainen tietysti länsimaalaisena teleologisesti suuntautuneena hyötyajattelijana, niin tämähän on hyvin sellainen paradoksaalinen ajatus. Miksi te kulutatte 10 vuotta johonkin, mistä te ette hyödy mitään? Tässä mestari on suunnannut sanansa tietysti siinä tilanteessa sellaiselle ihmiselle, joiden tarvitsee kuulla tämä sanoma. Ja Zazenista on valtavasti hyötyä erilaisissa elämän tilanteissa ja niin kuin henkisen, fyysisen hyvinvoinnin kannalta ja niin edelleen. Mutta tosiaan, jos siinä istuessa alkaa keskittää huomioon siihen, että kuinka hyvin tämä menee ja mitä mä nyt olen tästä saanut ja onko mun istuminen nyt 15% parempi kuin eilen, niin silloin on tosiaan silloin ei enää tehdä sitä harjoitusta. Ja voisi sanoa, että siitä, ehkä joskus voi sanoa, että siitä on hyötyä, koska sillä on ainakin useissa tapauksissa valtavan suotuisia sivuvaikutuksia. Mutta tavallaan, että johtaako se mihinkään? Et yhtä lailla samaan aikaan voidaan sanoa, että se ei johda mihinkään. Ja musta tämä on niinku hyvä huomio. Käytännön työssä sitten, kun ihminen meditoi, niin saattaa olla kyllä joskus semmoisia jaksoja, riippuen siitä harjoituksesta, mitä tekee. Niin tavallaan siinä käytännön työssä kuitenkin on, niin kun voidaan kohdata asioita, tavallaan haasteita, tehtäviä, harjoituksia, mitä tehdään. Ja sitten kun ne on tehty, niin voidaan todeta, että ne eivät johtaneet mihinkään. Ja silti jotain on muuttunut. Kun päämäärähakuisuus ja halu päästä johonkin, niin se on meidän luonnollinen ominaisuutemme, inhimillinen ominaisuutemme. Niin käytetään sitä hyväksi harjoituksessa ja mennään ikään kuin sen läpi. Kohdataan se ja mennään läpi yli, jolloin tullaan siihen tilanteeseen, että siitä huolimatta, että ollaan ikään kuin muka saavutettu jotain, niin tämä saavutus on mahdollista ainoastaan silloin, kun ei tavoitella mitään. Jatkamme näistä monitulkintaisista asioista hetken kuluttua. Tässä vaiheessa kuunnelkaamme, mitä Panu Hietaneva on iloksemme leiponut. Zenin harjoittajille zen on henkisyyttä, mutta kuinka kulttuurin tutkija määrittelee zenin? Mitä se oikein on? Kieltämättä varsinkin länsimaissa puhutaan zenistä henkisyytenä ja silloin se
usein kuuluu samaan osastoon kuin sijoitussuunnittelu, New Age, jonkun niin kuin hetkellisen mielenrauhan tavoittelu, elämän selkeytymättömyyden, kaaoksen keskellä jonkunnäköisen tyyneyden löytäminen. Mutta kulttuurisessa mielessä Zen sanoisi, että se on ihan joutavaa. Ei siitä ole kyse. Zen on ensisijaisesti tervehenkisen elämän, toiminnan, oikaisemiseen kykenevää. Ei ajattelua pelkästään, ei pelkästään toimintaa, mutta sellainen, joka lävistää ne molemmat. Kirjanne alussa on lause, joka kuuluu näin. Ennen kuin Zen oli Zen, se oli Chan. Mikä oikein on tämä Chan? Chan ja Zen on täsmälleen, on kyse samasta asiasta. Chan on kiinaksi, sama mitä japaniksi maailmalla tunnettuna puhutaan asiasta, eli Zenistä. Se on saman jatkumon eri nimi, se varhainen vaihe, koska Chan tai Zen sai alkunsa Intiasta tietyllä tavalla, mutta oikeastaan kulttuurisena ja niin kuin buddhalaisuuden muotona se on perikiinalainen. Milloin Chan syntyi? On hyvin vaikea laittaa eksaktisti aikaa, mutta 400-luvun, 500-luvun taitteessa Intiasta rantautui ensimmäisiä ajatuksia, harjoitustapoja Kiinaan ja siitä pikkuhiljaa. Ja se ei ole mitenkään yhtenäinen tarina, vaan on ollut hyvin yksittäisiä, pieniä ryhmiä, sittemmin isompia temppeleitä, joissa eri muodoissaan, eri tavoin Chan tai Zen on pikkuhiljaa kehkeytynyt. Ja sitten tärkeimpänä on ollut suutrien kääntäminen, eli erilaisten tekstien kääntäminen. Ja sama pätee Chanin tai Zeniin, että tietynlaisten tekstien syntyminen on ollut se, jolloin Chanista tai Zenistä on tullut kulttuurisesti merkittävä tekijä. Mutta Bodhidharma oli olennainen hahmo siinä mielessä, että hän tuli Intiasta Kiinaan, ja siis 400-luvun loppupuolella. Ja hänen vaikutuksestaan oikeastaan ensimmäisen kerran syntyi ryhmiä, jotka kiinnostuvat tämän tyyppistä ajattelutavasta. Onko tämä Bodhidharma ihan oikea historiallinen henkilö? Mitä ilmeisemmin kyllä, mutta monet näistä hahmoista voidaan paikantaa ikään kuin historiallisesti heidän olemassaolonsa, mutta se, että mitä heidän suuhunsa on laitettu, mitä he ovat tehneet tai sanoneet, tai mitä heistä on kirjoitettu, niin se on huomattavasti myöhäisempää. On katkelmallisesti jotain aikaisemmin, mutta valtaosa Chanina tai Zenina tunnetusta historiasta on Song-kaudelta, eli 1000-luvulta siitä eteenpäin. Koko Chanin ikään kuin ideahan perustuu siihen, että se on havahduttavaa toimintaa, mutta kukaan ei voi toista sytyttää. Jokaisen on itse havahduttava toistuvasti. Se ei ole kertaluonteinen bang, vaan toistuvasti tapahtuu havahtumista, mutta siinä oleellista on mestarin oppilaan niin kuin kohtaaminen ja se suhde, sen suhteen laatu tai intensiivisyys on se, joka on tavallaan katalyyttimainen. Ja se tarkoittaa sitä, että tekstien rooli on huomattavasti myöhempää silloin, kun on enemmän ihmisiä, kun Chan laajeni kaupunkeihin tai isompiin ryhmiin, niin silloin tietenkin puhuttiin, että mistä on kyse. Tarvittiin jonkunnäköistä selkeytystä. Mutta niin kauan kun Chan on pysynyt pienen ryhmän tai erilaisten ryhmien harjoituksena, niin silloin tekstien rooli ei ole ollut kovinkaan suuri. Chan saavutti Kiinassa suuren suosion ja siitä tuli ikään kuin eräänlainen valtion uskonto. Se oli todella suosittua. Kuinka tämä suosion kasvu oikein tapahtui? Chan ei koskaan ollut ikään kuin vapaa yksinäinen ilmiö. Se on aina oleellisesti kuulunut tai liittynyt tukijoihin, jotka on sekä taloudellisesti että sosiaalisesti tukeneet. Et se on ollut sellainen niin kuin symbioosimainen suhde aina. Ja milloin tämä Chan sitten liikkui Kiinasta Japaniin? Oikeastaan siinä 1100-1200-luvun hujakoilla niin tapahtui ehkä se suurin aalto. No, miten ja milloin Zen rantautui Suomeen? Zenin historia Suomessa on lyhyt. Yrjö Kallinen lienee yksi niitä ensimmäisiä ihmisiä, jotka ovat puhuneet Zenistä. Hän kirjoitti toisen maailmansodan aikaan artikkeleita Zenistä, ja hän oli teosofi. Ja
ja pasifisti. Ja puolustusministeri myöhemmin. Myöhemmin puolustusministeri, kyllä. Ja vuonna 1944 kutakuinkin Neuvostoliiton suurhyökkäyksen ja Helsingin suurpommitusten aikoihin Yrjö Kallinen kirjoitti kirjan Zen idän sanoma valaistuksesta, joka oli ensimmäinen suomeksi kirjoitettu esitys Zenistä. Itse asiassa aika pätevä sellainen. Vuonna 1947 perustettiin ensimmäinen buddhalainen yhdistys, Buddhismin ystävät ry, joka on edelleen olemassa ja nykyään nimellä Bodhidharma ry. Ja sitten seuraavina vuosikymmeninä mulla ei ole tietoa, mitä on tapahtunut. 90-luvulla niin sitten syntyi niin kuin buddhismin ystävien lisäksi ensimmäiset Zen-ryhmät. Ja Helsinki Zen Center oli siinä. Niin kuin, Helsinki Zen Center syntyi ihmisten, siis sellaiset ihmiset, jotka harjoittivat ensin buddhismin ystävissä, niin sitten perustivat Helsinki Zen Centerin. No, tai sanotaan näin, kuinka hyvin mielestänne länsimaalaiselle mielenlaadulle sopii Zen? Jostain syystä Zenillä on tuntunut olevan kovasti nostetta viimeisen 20 vuoden aikana länsimaissa. Jos ajatellaan laajemmin niin kuin Zenin historiaa länsimaissa, niin Zenia on harjoitettu Yhdysvalloissa ja sitten niin kuin myös Keski-Euroopassa niin noin 100 vuoden ajan. Ja se tuntuu olevan niin kuin edelleen nosteessa. Että ainakin voidaan sanoa, että tällä hetkellä kiinnostusta länsimaissa on Zeniin. No. Erot ja erillisyys syntyvät Zenin mukaan vain ihmisen ajattelussa. Subjektia ei viime kädessä ole, objektia ei ole, huomista ei ole eikä eilistä ole. Ne ovat kaikki vain harhoja. Niin Zen saattaa ulkopuolisen silmiin vaikuttaa meditaatioina ja retriitteineen maailman poissulkevalta abstraktilta nihilismilta. Onko näin? Mainio kysymys ja kauhean niin kuin iloinen, että kysyt tämän sen takia, että et ole ensimmäinen, joka sitä kysyy ja minä aina ihmettelen, että mistä se nihilismin ajatus tulee, koska en itse ole kohtannut tätä. Mistä se tulee? Niin, siis mun näkökulma tähän erillisyyteen ja yhteyteen on se, että sen ei ole niinkään selän kääntämistä maailmalle, niin kuin se saattaa niin kuin ulkoapäin näyttää sillä, että istutaan tyynylle ja käännetään selkä huoneesta ja katsotaan sitä säkkikangasta siinä, vaan mä näkisin sen niin päin, että me lopetetaan se ongelmilta juokseminen, karkuun juokseminen ja pysähdytään ja kohdataan ne asiat, eikä enää suljeta niitä pois. Ja se, että niin kun, jos loppujen lopuksi ei ole mitään minua tai sinua eikä maailmaa, niin sitä niin kun voisi jotenkin ajatella sellaisen vertauksen kautta, että jos sä oot vaikka jossain autiolla saarella ja ihastut siitä hirveästi ja haluat sitten löytää sen omistajan, että haluat ostaa sen, että mä haluan omistaa tämän saaren. Ja etit ja sä et löydä sitä omistajaa ja tuut siihen loppujen lopuksi siihen niin kuin johtopäätökseen, että ei tätä kukaan omista, niin silloinhan se on sinun. Puhutaanpa vielä hetki siitä, että onko Zen uskontoa vai onko se henkinen harjoite, kuten aiemmin olemme formuloineet, ja mikä on näiden kahden ero? Onko niillä mitään eroa? Sen käsittelee sellaisia asioita, antaa työkaluja käsitellä tätä yleisesti, mitä meillä kaikilla on, mitä uskonto yleisesti menee niin kuin uskonnon toiminta-alueelle. Eli niin kuin tämä yleinen ahdistus, mikä tulee tästä, että mä oon täällä ja jossain vaiheessa mä kuolen ja mitä sitten, mitä mulle tapahtuu sen jälkeen. Joo, toi kysymys, onko Zen uskonto, se on mun ehdoton lempilapsi, niin mä rakastan sitä, kun se tulee aina esille ja se on aina yhtä monisyinen ja haastaa meidät kysymään, että mitä me ajattelemme, kun puhumme uskonnosta. Zenissä on, ainakin siinä muodossa, mitä me tehdään, niin siellä on ritualistisia elementtejä, eli tavallaan, että sillä lailla ulkoiset muodot, niissä voi olla jotain samanlaista kuin ihmisten kokemuksissa uskonnon harjoituksista. Meillä on alttari ja siellä on kynttilöitä esimerkiksi. Mutta että
Se ei ole uskonto siinä merkityksessä, missä yleensä meidän suomalaisten keskustelu uskonnosta liittyy. Onko se filosofia? Se on filosofia sillä lailla, jos ajatellaan vaikka antiikin Kreikan filosofeja, joissa silloin oli tämmöinen näkemys, että filosofi elää todeksi oman filosofiansa. Sen harjoittaja pyrkii elämään todeksi sen filosofian. Ja itse asiassa vielä niin, että se harjoitus tulee ensin ja se filosofia loppujen lopuksi on toissijaista. Eli harjoitus on sitä uskontoa, sitä filosofiaa. Harjoitusta, vähän niin kuin joku käsityöperinne, että se kippo pitää kaivertaa, että se ei niin kuin puhumalla kaiverru. Vaan ankaralla pitkäkestoisella työllä. Joo. Ja mukavalla ja lempeällä ja rennolla. Välillä. Hyvä. Lämmin kiitos tästä kiehtovasta keskustelutuokiosta.